Numero 4. Looks like we're ready for the heat number 4, which is next round. And from this round, the competitor number 121, Michal Volak from Czech Republic is missing. Eli seuraavasta erästä pois numero 121, Michal Volak Tsekistä. Ollaanko Antti valmiita lähtemään? Ja ensimmäisenä otetaan lavalle numero 119 Janne Gustafsson Saunarekka-tiimistä. Seuraavana next one, 120 Leo Heck from Belgium. Ja seuraavana numero 122 Olli Ojala Paimela. Seuraavana todellinen saunomisen sankari, mies joka ei ole käynyt 7 kuukauteen saunassa, ja sen kyllä huomaa Suomesta numero 123 Simo Hermunen. And last but not least, number 124 Thomas Whipple, England. The great sportsman of UK. Ja mainittakoon, että Simo Hermusella ei siis ole pohjakuntoa saunokisailuun laisinkaan, mutta silti hän on päättänyt, että jos tässä meinataan mennä naimisiin, niin kyllä tässä kannattaa totutella tuollaisiin kuumiin oltaviin, eli mies viettää polttareitaan tänään. Aplodit siitä. So competitor number 123, Simo Hermunen from Finland, is having his bachelor night today, so it's going to be quite hot for him in the near future during the marriage. So this one is piece of cake compared to that. Ja kaikki näyttää olevan valmista, joten eiköhän oteta kilpailijat saunaan. Competitors to the sauna. Ja siitä lähti aika liikkeelle, 0,5 litraa vettä kiukaalle ja 0,5 minuutin päästä seuraava vesisatsi. Mitä Sossi olet mieltä, onko palaneet korvat tai hartiat tai nenänpää hyvännäköinen hääkuvassa? Niin, muistaakseni hänellä ei muuten häihin ollut aikaa varmaan kuin viikko, eli nythän kannattaa kunnolla nahka polttaa tuosta naamasta. Morsian tykkää varmasti. Mikään ei näytä paremmalta hääkuvassa kuin semmonen kaunis Morsian ja Hannibal Lecter. Kyllä, ja punainen nenä. Semmonen Timo Kaukosen punainen nenä, oikein silleen todella kyllä, palannut. Kyllä. No niin, ja 0,5 minuuttia saunottu. Täällä näyttää oikein keskittyneeltä, hieman siellä irvistellään, mutta eiköhän tästäkin pitkä erä tule. 2 siis jatkoon suoraan. Ja me ollaan sovittu tuomareiden kanssa, että mikäli Simo Hermonen haluaa ensimmäisenä saunasta ulos, niin ovet lukitaan välittömästi ja hänet istutetaan takaisin. Monen kirjavaa joukkoa sisällä saunassa. Olemme kuulleet monen tyyppistä tarinaa kyllä näistä muistakin. Siellä on kovaa kilpailijaa ja erittäin kovaa kilpailijaa ja sellaisia, kenestä emme ole etukäteen kuulleet mitään. Eli nämä ensimmäisen kierroksen mittelyt ovat erittäin mielenkiintoisia siitä syystä, että juurikaan ei todellakaan tiedä, kuinka kovia kisailijoita täältä löytyy. Kyllä, ja tässä erässähän on erittäin kansainvälinen meininki. Siellä on siis Suomesta, Belgiasta ja Englannista osallistujia. So this heat is quite international, with the competitors from Finland, Belgium and England, as well as of course the whole competition as a whole, with over 20 countries being represented. Ja pari minuuttia tulee täyteen. Se voi olla, että Janne Gustafsson, jonka työnantaja on siis Saunarekka,
jonka voi jokainen tilata kotiinsa, kotipihallensa ja päästä rekan perävaunuun saunomaan, niin liekköhän se mahdollista, että Janne on saanut vähän kotikenttäetua. Very good indeed. Englantilainen toimittaja Thomas Whipple, uskomattoman hieno suoritus. Looking good, Thomas. One hell of a job you did there. But unfortunately, it looks like you're not gonna make it to the second round. But next year again, yeah? Hienoa, Simo. Tämähän meni, Simo, juuri niin kuin pitikin, että ensimmäisenä saunasta ei lähdetty. Niin. Juuri näin. Sinne vaan lavan taakse vähän ottamaan viilennystä. Erittäin upea suoritus Simolta, joka siis viettää tänään polttareitaan. Nyt on kova vääntö siellä saunassa. Leo Heck from Belgium, Janne Gustafsson and Olli Ojala from Finland. Yesterday Leo Heck told me that he has wanted to travel to this competition for years already, and now when he made it here, it's truly a dream come true. Ja Janne arpoi, että lähteäkö vaiko eikö, ja sitten lähti. Leo Heck seuraavalle kierrokselle. Ajalla 3.47. Looking good, Leo! Ja Olli Ojala samaten. Kaikki miehet näyttävät, että kun homma hanskassa, ei suurempia ongelmia. Siellä oli erittäin mielenkiintoinen erä siinä. Janne Gustafsson Suomesta kiikkui lauteella kuin keinu tuolissa. Ja mietti, että lähteäkö vai eikö, mutta kyllä siitä sitten loppujen lopuksi lähtö tuli. Ja näin ollen erästä jatkoon Leo Heck Belgiasta ja Olli Ojala, Paimela, Suomi, Finland.